Petter Steel Oy asentaa ja valmistaa rakennuspeltilistaa ja erilaisia rakennuspeltiosia. Tavoitteenahan meillä on ollut ratkaista asiakkaan ongelma rakennuspeltitysten toteuttamisessa tuolla työmailla. Asiakas voi tilata meiltä rakennuspeltilistaa netin kautta. Sinne on rakennettu räätälöity järjestelmä, jonka avulla jokainen asiakas voi määritellä omat tuotteensa itse. Kun asiakas tilaa verkon kautta peltilistaa, niin hän voi keskittyä siihen asennustyöhön työmaalla. Ei tarvitse lähteä viemään erillistä peltilauslomaketta jonnekin paikallisen peltisepän liikkeeseen ja miettiä, että milloin ne sitä saa. Tilaamalla ne meiltä saat pellit 3 työpäivän sisällä työmaalle. Täällä kun mestarit laittaa tavallaan liistaleveyverit ja sitten kanttaskulmat laittaa tietokoneelle, niin illalla tavallaan kanttaa ne ja sitä kautta niin sitten saadaan niin asentajille seuraavana päivänä niin valmiit liistat. Asiakas voi itse jaksottaa oman tarpeensa ja työmaa-aikataulun sen mukaisesti, kuinka kerkee peltiä asentaa paikalle ja milloin on tarve tilata uutta. Meidän tavoitteena on luoda tähän Petter Steelin projektimalli sillä tavalla, että asiakas tietää ilman ylimääräistä huolta, milloin peltiseppä saapuu ja se suorittaa ne ennalta määritetyt työt selkeän aikataulun rajoissa. Meillä kun on tavallaan työmaalle toimituskin on sitten niille listoille, niin tavallaan se niin helpottaa meidän työmaalla työskentelevien työtä, että ei tarvitse niin sitä niin erikseen sitten soitella perään. Petter Steelin asennuskohteet on ollut pääasiassa uudiskohteita, liikekeskuksia, kauppoja, asuinkerrostaloja, rivitaloja. Tällä hetkellä suuri asennuspuolen asiakasryhmä on rakennusliikkeitä. Petter Steel Oy haluaa olla aidosti asiakkaan asialla. Me tullaan rakentamaan semmoinen toimintakonsepti, jota meidän asiakkaat ei tällä hetkellä vielä osaa edes odottaa.